Siinä on mun vanhempia yksi kissa, joka on tosiaan rakastettu ja rakastetussa korissa. Ja semmoisessa korissa, missä häntä välitetään ja pidetään huolta. Tämmöisen korin pitäisi jokainen kissa omistaa. Vai mitä mieltä te muut on? Siellä on mun onnellinen oma kissa tällä kissalla on semmoisen monta paikkaa mitä nukkua, ja se on yksi merkki siitä, että kissa on onnellisessa kotiinsa, jossa sitä välitetään ja se, missä annetaan sen nukkua, missä haluaa. Ja että se on rakastavassa kodissa, missä sitä välitetään täysin ja on niin kuin osa perhettä ja että tämmöisen kodin pitäisi niin kuin jokainen kissa saada ja omistaa, ja niin kuin jokaisen kissan pitäisi niin kuin tulla rakastetuksi samalla lailla niin kuin nämä meidän porukoiden kissat. Että mä oon kyllä sitä mieltä, että kissat ei sanon ei hylätyille kissoille, ja että tarkoitan sillä sitä, että hylätyt kissat ansaitsisi oikeasti sen rakastavan ja oikean ja välittävän kodin. Että se on jokaisen kissan perusoikeus, että saa rakastavan ja välittävän kodin, ja missä sitä tullaan rakastamaan ja välittämään ja pitämään yhtä perheeseen kuin moni muukin, niin monen ainakin sitä mieltä. Että olen niin kissan oikeuksien puolella tässäkin asiassa, että kyllä kissalle pitää, kissa kuin kissa, oli se minkälainen tahansa, niin jokaisella kissalla pitää olla oma rakastava ja välittävä koti. Että niin kuin näette tuossa, noin, tuolla se kato makaa. Makaa ylös alasi, tietää, että mä puhun hänestä, että mä tämmöisellä asialla lähden, niin kun tämä liittyy hyvin pitkälti siihen mun edelliseen videoon. Tämä tein YouTubeen, niin kuin tämäkin menee YouTubeen ja Facebookiin, semmoisen sivulle kuin Rokkarin alaviiva elämää ja Media Jorge, ja Instagramin Rokkari alaviiva 1989 ja TikTokiin Rokkari alaviiva 1989, että laita seurantaa. Kiitos.